Well, it's a messy. Eikö tässä saa enempää zoomia? Voi sitä koittaa, mutta siis. No. Ei sitä kyllä kuvauksena aikana voi. Okei. Okay. No, eihän tämä mennä näin. Koitaisi saada se ohjaamis. Kyllä. Terve kutta, Joero. Oho. Thank you.
coats on this paper? Mennään nyt katsomatta palaa. Mut sit sä istut jopa kiekossa. Tykkö. Ah. That's your man. Select your heroes!
Thank you.
sa mga. Eso no me está costando un texto también. How the hell did I get caught up in this anyway? I don't know. Se koskaan tiiä. Yleensä se tietää tosta, että se rangataan. No mut kun sä joit niin paljon. Niin. No, juuri sen takia se rangataan. Ei se ehkä saat varomaton. Tai jotain. Kokeile sitten, jos elput on suurin piirtein 2%. Sitten me pelaamme ihan eri peliä silloin. Joku tämmöstä hassua. Tämä keskeeri koottaa kyllä omalta. Mä voisi vittiä, että nyt voi käsitellä sitä komboa. Aika ei ole pakko. Yeah.
tilanteet on ennenkin ollut. Heräsi 10 miljardia renditos. Kova level 3 herra mammi. No hero. Select your villains. Select your villains. Zero. Taking a combo call. What is this? Oh yeah. That was overpowered shit. Se ei ollut Parsneri ollenkaan. Tai Barokkiikaan. That's it hurt? That's so good? Tää laski ton mun karasin sillä läpi. Me ei laski. En kallas hermoni. Oh, thank you. Mun silmät on kaks hieno kombo. Mulla oli toikka. Meni kakkonen. Taas unohdin. Miten voi väittää, että ei ollut ihan viileet komboi? Nyt jos sä otat se kastamiehen, niin sit mä hajoudun. Koi. Koska kuitenkin vaan kopioit mua. Ei. Mä annan sun komboi mua. Sä oot vaan niin huono vai? Ei. Sä oot niin huono vaan vai? Joo. Niin huono, että mä oon ottanut 8 kertaa nyt peräkkäin. Kaura pyörii. Sä oot pelannut noita paitteja vai ennen nyt? Ei oikeastaan ennen kuin nyt.
engine. New engine. Thank you.
kuski. Mut kun puolet noista sun hyökkäyksistä on spesiaaleja, niin sä olisit voinut vaan kommittaa joku kombo. Why do you deny your humanity? Select your heroes! Damn. Perinteinen. Tekstetaan. Tekwin. Leave the sun wing now. Feel good, man. I bet it does. Very good. Thank you.
No. Okay. I guess not. Damn it. Okay. Zero long. I think it's quite a lot of that. On liikaa hyppy. Tästä on jo hajonnut yksi jalka. Tästä on jo hajonnut yksi jalka. Niin älä hyppy liikaa. Tulisella. Okei. Okei. Mistä se on sitten? En tiedä jääksi. Like I said, zero counters. Thank you. Not the boring little rehyper again. Well, I could have maybe been able to do a variable at least. Let's make it an more zero tip our boys. Fuck it, Cookie. How's the way, King? Sä on niin tyylikästä vaan lopettaa niinku vihollisen hitaa pikalla osumalla jostain kontosta. Tää ladella just siihen. Se kottiin. Kaksi teitä. Kahdeksan kaksi teitä. That's the way. Are you hungry? A little bit. Well, then you should do more. Om nom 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 nom. Nom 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 nom. Needs more carbs. Hetki, mä en ehkä tänne jouta ollenkaan. Ei osu. Osu. Get over here! Go! Wait, what is this? For real? Well, wait for them, right? So who's that all? Jotain varmaan näinkin menee.
Christian! Oh! I don't know what that is. Fuck this game. Ah, toi on se radan. En mä tiedä mikä se on. I have no idea. Mä kyllä en osaa bladea, kun mä nyt siellä on vaan muutama semmonen hauska kombo. Kyllä kaikki helpot, että sä tuntut tämmösiä uusia helppoja. Se on muuten hyvä grab range. Tai mikä se on onkaan.